Moi. Tämä on nyt tällainen pikavideo, jossa mä annan, yritän antaa ainakin vinkkejä siitä, että miten sä voit tiivistää omaa tekstiä. Eli äh, kysyjä on kertonut, että hänellä on vähän haasteita tiivistää niin kuin, omista muistiinpanoistaan lyhyempää tiivistä tekstiä opettajalle. Eli käytännössä tämä on meille ADHD-ihmisille ehkä tyypillisempi ongelma. Eli, me tavallaan itse saatetaan tuottaa aika paljonkin sitä tekstiä, joka ei aina edes, mitä me tuotetaan ajatuksen virtana, varsinkin ilman lääkitystä, niin ei välttämättä edes vastaa siihen kysymykseen, mikä on koulutehtävässä esimerkiksi oltu, ollut. Ja sitten kun sitä pitäisi tiivistää, niin sitä on tosi vaikea tiivistää. Ja tämähän, tämä on myös mulle ongelma, että se, se, mä oon maininnut eri, ehkä mä en tiedä, se kuullut, mutta oon maininnut sitä, että mä inhoon kaikkein eniten tiivistää synopsiksi synopsikseksi mun käsikirjoituksia. Eli se tarkoittaa sitä, että mulla on voi olla 180 sivunen käsikirjoitus, josta pitäisi kirjoittaa sellainen puoleliuskan tai liuskan mittainen kuvaus, että mitä siinä tapahtuu. Voi sanoa, että se on niin kuin, kyllä mä siihen osaan tehdä, mutta se on mulle niin kuin todella sellainen, mitä mä yritän olla tekemättä niin paljon kuin mahdollista. Ja nyt tekoälyn avulla mun ei tarvitse murehtia siitä. No nyt ää, mä oon jonkin verran käyttänyt jo tekoälyä sitten joidenkin omien pitkien tekstieni tiivistämiseen, mutta että että, ja sitten mä teen nimenomaan sitä, että mulla saattaa olla jotain muistiin, niinku omia sellaisia horinamuistiinpanoja, eli mä siis ääneen puhun asioita, ja sitten mä pyydän tekoälyä tekemään siitä mulle vaan niinku tämmöisen tiukan tai niinku selkeän tiivistelmän. Eli esimerkiksi saata ideoida jotain kurssia tai jotain muuta, ja sitten niinku puhuu sit, sit, niinku pahimmillaan jopa puhun 40 minuuttia, ja sitten mä pyydän sitä vaan tekoälyä tekemään mulle siitä jonkinlaisen tiivistelmän. Ja, mä ajattelin nyt tehdä sen videon, että se, mä voin niinku vähän näyttää, että mitä sä voisit käyttää nyt vaikka poe.comissa Claude'n, Claudea ja sitten siellä on myös toi chat.gpt gpt nelosesta on tämmöinen pidempi versio, jota sä voit käyttää. Mä suosittelen, että nämä on maksullisia, ja siis pointtihan on se, että sä voit ää, myös ää, chat.gptllä, chat sä voit ottaa sieltä sen maksullisen tilauksen, joka on se parikymppiä, jossa on tietenkin paljon kaikenlaisia lisäherkkuja ja sun muita, tai sitten, mutta tietenkin sitten saat vaan chat saat käyttöön, mutta että sitten taas jos käytät cloudessa, niin sä et saa siellä ihan kaikki niitä chat GPT herkkuja, eli esimerkiksi sitä, että sä pystyt puhumaan sen niinku chat GPT kanssa niin niinku keskustele niin, että sä kuulet sen vastaavan. Ja paljon muita niitä chat GPT tiettyjä lisätoimintoja ei saa siellä poissa käyttöön, mutta just jos sun iso ongelma on nyt tämä tekstin tiivistäminen, niin siinä se voi auttaa sua. Eli mennään nyt tuonne poe.comiin. Eli mitä mä nyt aloitan, sillä me mennään tähän poeen, otan Cloud 200K, joka on se isompi, isompi, ää, niin kuin, tai pystyy käsittelemään isompia tekstejä. Ja sitten mä kirjoitin tänne nyt tämän, tällaisen ohjeistuksen. Hei, olet täydellisesti Suomea osaava kirjoitusassistentti, joka hallitsee Suomen kieliopin ja pilkkusäännöt. Olet todella hyvä tiivistämään tekstiä niin, että sen alkuperäinen tyyli säilyy. Löydät tekstistä olennaiset asiat annetun ohjeistuksen mukaan. Tämä, oli, siis tämä, tämä ei nyt ehkä ole täydellinen muotoilu, mutta pointti on se, että sä tavallaan haluat pointata sille, että mitä, mitä asioita sä haluat siltä. Ja nyt seuraavaksi, mitä mä tein, koska mulla ei ole mitään oikeita esseitä, esseet paljon kirjoittele, niin mä annoin chat GPTlle täällä äh, tehtäväksi tämän, äh, niin kuin annoin sille yhden artikkelin, tai tämmöisen tutkimusartikkelin, ja käski se teke esse-tehtävän. Ja mun mielestä tämä on varmaan ihan ok, en mä lukee sitä suoraan sanottuna. Niin otan täältä nyt kopioidaan tämä mulle talteen. Mä laitan näin. Tässä on saamani ohjeistus. Jos varmaan paljon isommalle se näkyisi vielä. Esseen kirjoittamiseen. Lue ja analysoi. Tämä on kirjoitus, joka hallitsee ja on erikoistunut esseiden kirjoittamiseen. Noin tässä on saman. Lue, äh, lue, ja annosoi tämä ja laadi minulle ohjeistus siitä, miten minun kannattaisi kirjoittaa essee. Tältä pohjalta. Ja se, miksi mä laitan sille tällaisen ohjeistuksen, on, että... No nyt mä laitoin sinne sen chat-GPT antama ohjeistuksen. Ja miksi mä laitoin sille nyt että se joutuu ensiksi itse analysoimaan tämän ohjeen. No ensinnäkin se, että se osaa sitten orientoitua paremmin, kun mä annan tämän oikein, oikein tuota, tuota, öö, se varsinaisen tekstin. Mutta sä voisit tehdä tämän jo ennen kuin sä alat tehdä sitä esseetä. Ja nythän se aittaa jo, että ohje, niin kuin mitä sun kannattaa esitellä johdannossa, tämä Mihalyin keskeinen, eli tämä on se pääartikkeli. Mm, ihan hyviä ohjeita se antaa tuossa noin. tämä voi auttaa jo itse siinä, että kun sä voit tietää tätä saman tehtävän noilla muilla myös. Tämä ei ollut niin pitkä, että tämä ase, ohje, ohjeistus, että sä voit käyttää, käyttää tätä myös. Jos tuota, uh, copy message, me voidaan laittaa se bardiin. Add right split, bard, google. Se antaa usein paljon selkeämpiä ohjeistuksia. Mä tykkään siitä, että se antaa jotenkin niin kuin aina ranskalaisilla viivoilla. Ja musten ta tai laittaa, toimii ADHD paremmin, kun se laittaa tosi selkeän näköisenä. Täältä sä saat niinku ne perusohjeet. Sitten pannaan add right split vielä, pannaan tuonne uudestaan poeen. Mennään Otetaan sieltä nyt sitten vielä pois. Seuraavaksi me pannaan vielä pannaan GPT 3.5 sama juttu. Kato, mitä se neuvoo. Nyt se selittää, että miten sä sen teet. Sitten se kertoo sulle pääosan. Niin tavallaan pystyt, tää, tää voi antaa sulle jo sitä runkoa, että se on helpompi, kun sä alat kirjoittaa, niin sä paat niin tavallaan ranskalaisilla viivoilla sinne alle, ää, mitä sä voisit tehdä siitä. Niin kuin tavallaan, mit, mitä sä voisit käsitellä. Et kaikki sanoo sitä ihan samaa, että nyt esittelet sen teorian. Sekin kertoo sulle, että kaikilla on niinku käytännössä sama ohjeistus. Eka pannaan teoria ja sitten sä analysoit ne. Ja bla bla bla. No, tää, mä otin tämän sen takia, koska mä oon ite nyt lukenut tuota artikkeliä mun öö, tätä väitöskirjaa varten. Ja olen kirjoittanut siis tänne mun omiin muistiinpanoja. Et siellä on nyt kopipeistattu niiltä juttuja ja sitten siellä on mun omia ajatuksia välissä. Tiesi, että siellä on mulle tuo juttu. Ja mä teen nyt äkkiä vaan heitin tänne, mikä tämä nyt on tonne. Mm, äh, Wordiin että mä sain tänne tän lähdeluettelon laitettua varmuuden vuoksi vielä. Noin. Ja sitten mä laitan tähän näin, että mennään nyt takaisin tonne. Kopioin nyt sen talteen, eli Toi nyt kirjoittelee toi chat GPT-4 tuolla vielä näitä vastauksia, mutta pannaan tänne näin. Tässä olisi alustavat ajatukseni ää, esseetä varten. Voisitko auttaa järjestämään nämä fiksusti ää, esseen muotoon? Järjestämään ja tiivistämään nämä esseen muotoon. Kiitos. Nyt vaan laitan. Ja siis näissähän sä voisit lisätä, niin kuin tässä poessa ainakin Claudeen, sä pystyt laittamaan sen myös liitteenä luettavaksi. Mutta mä nyt en laittanut sitä. Nyt mä otan ton talteen. Mä luulen, että toi ei, täyt voi olla liian pitkä. Ei, kyllä se meni, mahtui vielä itse asiassa. Mä en ollut niin paljon kirjoittanut asioita, että se näköjään mahtui tolle Bardillekin. Ja pannaan nyt sitten chat vielä. Ja tämähän ei ole nyt täydellinen, kun tässä on... No nyt se kirjoittaa niitä englanniksi. No ei se nyt välttämättä haittaa. Mutta tavallaan niin tämä on se logiikka. Ei, se, niin mä ajattelin näin, että, et, et, tämä, mitä tämä nyt kirjoittaa, niin tällä ei oikeasti ole meidän kannat sinällään väliä. Uh, no tässä nyt tekee näköjään toi GPT, chat GPT lähti tekemään pojen kautta siitä niin ihan varsinaista uh, niin esseetä. Suomeksi hyödyntää mun juttuja. En tiedä, haluatko tehdä, mutta että tästä se voisi laittaa, mitä se voisi niin tavallaan tiivistää. Sua. Nyt toi Claude teki sen, että teki se teki siellä ranskalaisilla sen tiivistelmän, joka olisi auttanut mua taas keskittyä siihen, että mitä mä nyt oikein haluan. Ja sitten toi alkoi, toi, ö, toi, toi, toi Bardi teki siitä sitten tämän oman version en mä tiedä kvalitatiivisesti, niin kuin puhuu, puhuu, nyt mun omasta tutkimuksesta, kun siinä se on, vitsi on se, että mä alan, alan, tekemään tuota mun omaa, tai siis se mun oma teksti, jonka mä nyt annoin, niin se ei nyt ihan tukeru sitä essee juttua, koska mä en ole kirjoittanut sitä esseeksi. Mutta mä toivon, niin kun, että se näkisin nyt, kun sulla on nyt vähän jännittää ja ajattelee, että miten mä saan tämän tehtyä, niin hyödyntäisit, kokeile hyödyntää näitä, näitä chatbotteja. Ja siis toki, kyllä mä luulen, että toi saattaisi just ja just vielä toimia sillä Cloud Instantilla, joka ilmainen ja sitten ChatGPT 3.5 joka on se toi ilmainen ja toki sä voit vielä kokeilla myös sitä copilottiin, Eli tää oli tää. no mä just loppu. Co Microsoftin copilottiin, Ne mm, annetaan sille nyt toi sama tuolta kopsata, aika toi copy message. Katsotaan riittääkö. aito ah, 2000, mä oon kirjautunut sisään, oon pitää ottaa Creative, mä saan sieltä ton 4000 merkkiä. Joo, se mahtui just tuohon, Niin se tekee vielä mulle jonkun version. Ja mä oon täällä ottanut sitten on haun pois, niin se on hyvä, niin se ei sotkee yhtään itteensä. Mä oon itse asiassa tänään, tai eilen illalla tein yhden videon, jonka mä voin sitten jakaa vielä, tai siitä, että miten nyt tuota koupailottia kannattaa käyttää. Kokeilla laittaa senkin nyt tänään äh, tammikuun, äh, helmikuun eka helmikuun ekapäivä 2024 nähtäväksi. Mutta toivon, että sinä ja muut, tai te kaikki, joilla on ongelmia näiden tiivistämisasioiden kanssa, niin oikeasti kokeilkaa näitä. Ja just se, mitä mä tekisin, niin aina jos teillä on joku tehtävä, mihin on se sitten, jos teillä on oppimispäiväkirja, niin sitähän te aina tiivistätte niin yhden oppimispäiväkirjan jutun kerrallaan. Ja sitten niin ensiksi antakaa se ohjeistus, minkä te olette saanut, jotta se niin kuin samaan keskusteluun sinne alkuun, jotta se botti tietää, että A. Tämä on se, mihin me tavoitellaan, ja se pystyy poimimaan siitä sun pitkästä horinasta ne asiat, jotka sille on olennaisia. Ja tämä ei ole mun mielestä huijaamista, koska se, esimerkiksi oppimispäiväkirjassa, niin oikeasti se pointti on se, että sä teet sen, niin kuin oot lukenut ne matskut, teet ne jutut, sama juttu näissä esseissä sun muissa, niin tavallaan se, kun sä teet sen, ja varsinkin jos sä teet enemmän niin, että no anna mulle neuvoja, miten mä teen tämän, miten mä rakennan sen, eikä välttämättä niin, että se tiivistää sun tekstiin, niin sehän ei ole niin kuin missään nimessä huijausta. Jos sä oot vaan silleen, että miten mä hahmotan tämän tekstin, laita mulle ranskalaiset viivat ja mä itse kirjoitan siitä. Mutta mä sanoisin, että jos sä oot nyt tilanteessa, että sun on tosi vaikea valmistua, sen, että sä oot niin kuin oikeasti superpulassa sen kanssa, että mm, se niin kuin, että sä et vaan niin kuin meinaa pysty tekemään tätä, ja sä oot silleen, että mä en pysty valmistumaan, mä luovutan tästä, ei tule mitään. Niin mä en näe sitä niin maailman isompana ongelmana, että sä käytät nyt näitä tekoälyjä tiivistää sen sun tekstin, niin kuin, niin kuin, että se oikeasti muokkaa sitten jo sitä sun tekstiä ja vetää sieltä poimiin ne pääkohdat. Mutta sen takia yleensä sitten kannattaa vielä laittaa, että, laitoinkohan mä sinne, että, mun olisi kannattanut, joo, tässä mä mokasin sen, mun olisi vielä näin, että tässä, ee, tuohon kannattaisi laittaa vielä, että Uh, sä yrit pyri säilyttämään alkuperäisen tekstin tyyli uh, ja pääajatukset niin kun mahdollisimman totuudenmukaisesti, tai py, niin kun pyri säilyttämään uh, alkuperäisen tekstin tyyli, niin silloin se tavallaan on myös lähempänä se lopputulos sun tyyliin. Ja tietenkin sen jälkeen sä vielä luet läpi ja korjaat sen ja katsot, että ne viitteet, ettei se on mennyt sekoilemaan viitteistä tai alkanut väittää siellä asioita, jotka ei pidä paikkaansa. Mutta se on sun hemmetin paljon helpompi tehdä, kun tämä on tehnyt sulle sen tavallaan sen tiivistelmän. Ja nimenomaan sä voit pyytää sitä just silleen, että jäsentelet tästä, sä voit tehdä ensiksi, että tee mulle tästä ensiksi äh, niin kuin jäsennys, tai englanniksi outline, ja sitten sen jälkeen tästä mun horinatekstistäsi. Tässä on ohjeistus, tässä on mun horinateksti, tee minulle listaus niistä, niin kuin listaa minulle tämän tekstin pointit. Vähän niin kuin mä laitoin täällä, mä laitoin silleen, että voit kautta järjestämään ja tiivistämään nämä esseen muotoon. Niin mä voisin myös laittaa tuohon niin sanotuilla ranskalaisilla viivoilla, jolloin se sitten tavallaan vielä varmemmin nämä muutkin tekisivät sen sitten enemmän yhteenvetona. Ja nyt mä menin tänne co voin että mitä se, joka käyttää silloin myös chat gpt nelosta ilmaiseksi, jos sä laitat sinne sen, sen tota, ö, noin, katsotaan nyt, tuosta otetaan copy message, sekin meni alle 4000 merkki. Niin tuota Mä en tiedä, että olisiko tässä nyt apua, mutta mä toivon, että niin kuin vähän ainakin herätti se että sen sijaan, että sä oot siellä nyt ihan superpaniikissa, niin meet ainakin tuonne Bardiin, ehkä meet tonne ilmaiseen co ehkä kokeilet Poesta, sä voit kokeilla myös pelkkää tavallista Cloudia ilmaiseksi ja sitä kautta sä pääset nyt niin alkuun ja pääset vauhtiin siinä sun jumituksessa. Ja tosiaan, jos sulla on niin kuin kuitenkin, jos se on niin iso se sun tiedosto, että se ei enää mahu tänne Bardiin esimerkiksi tai äh, go tuonne 4000 merkkiin, niin sitten, sitten, kannattaa ottaa kyllä tuo katsoa, että jos sä maksat sen nyt, mitä se on 24 euroa kuussa, ja otat tuon poe.comin, jossa sä voit käyttää tuota Cloud 2 100K-versiota, joka on oikeasti jo tosi hyvälaatuinen, ja sitten se, äh, sen lisäksi on vielä hyvä, äh, niin kuin, että sä saat panna sinne tosi pitkiä tekstejä, ja sitten se ottaa pdf ja vastaan, että sä voit laittaa ihan pdf sinne luettavaksi. Ja tätä kautta toivottavasti pääset nyt alkuun tässä sun tekemisessä, ja pääset tai ei pääset eteenpäin, jos tarkkoja ollaan. Ja te muut, jotain siis, joka ei nyt pyytänyt tätä, niin siis mä voisin tehdä nyt tällaisia pikavideoita, että jos teillä on joku tämmöinen akuutti ongelma, jota ei niin näissä muissa muilla kursseilla tai muissa jutuissa käsitellä, niin mä teen tästä nyt, mä oon oppinut nyt, miten mä pystyn laittamaan tuolla sille hienommin juttuja, niin, niin tuota, ää, näillä pikavinkeillä pyrin sitten teidän esitteitä näissä akuuteissa ongelmissa. Ei muuta kuin tsemppiä sinne opiskeluun. Moikka!